No niin, tervepä terve taas. Ja kuten kuvasta näkyy, niin nyt on juomatesti aika ja nyt löytyi tuosta Prismastani tämmönen uusi olut kuin Karhun Platina. Eli puolikas kylmäsuojattu poikkeuksellisen raikkaaksi. Ja tuossa on vähän sitten, mitä sitä sanotaan, ravintoarvot. No. Mutta joo, katsotaanpa. Tää oli aika kallis, kun 2,05 € oli tölkki. Ja tätä oli tarjolla myöskin sixpackinä tai sitten 0,5 litran tölkeissä. En muista niitä hintoja, mutta... katsotaanpa minkälainen tämä on. Tämä on pari päivää ollut nyt tuossa jääkaapissa, että tämä varmasti on ainakin kylmää sitten. Mutta otetaanpa tästä niin hörpä. Kyllähän tämä ihan laakeruun näköistä on. Että joku erilainen tuoksu on kuin normilaakerissa. On kyllä tosi erikoinen on tämä makuukin. Tämä ei maistu niin kuin minusta niin karhualueen ollenkaan. Jaa. Mitähän minä antaisin tälle arvosanaksi? Taidanpa antaa 2/5 tälle. On sen verran omituinen tämä maku tässä oluessa, että ei ole kyllä ainakaan minun makuun tämä olut, että maun suhteen enkä tuon hinnan suhteen, että jos tämä olisi sanotaanko, että 1,50 € tai jotakin, niin sitten saattaisi harkita useamman ostamista, mutta kyllä tämä jää minun mielestäni ihan testiksi tämä olut, että ei tule uutta anakkaan mulle. Mutta joo, eipä siinä. Se oli tämmönen testivideo ja ei muuta kuin seuraavaan videoon. Ja kiitos kun katsoit ja muistahan tilata kanavaa.